Moi, mun nimi on Vili. Mun takana on yksi Suomen tuhansista järvistä. Se on merkattu suunnistuskarttaan sinisellä. Tiedättekö te, mitä muita värejä suunnistuskartalla on? Mennään metsään katsomaan, mitä muuta värikästä sieltä löytyy. Tosi monessa kartassa päävärinä on valkoinen. Valkoinen kuvastaa ihan normaalia metsää. Tässä on aika tiheätä metsää. Aika vihreätä on, kun katsoo ympärille. Ja tiheikko on merkattu karttaa vihreänä. Mitä vihreämpää, sen tiheämpää metsä on. Tässä ei oikein kasva puita. Keltainen väri kartassa meinaa avoimia alueita. Musta väri kuvaa kartassa ihmisten rakentamia asioita tai kiviainesta. Vähän niin kuin tää tie tai tää kivi. Suunnistuskartassa ruskea väri merkitsee maaston muotoja. Korkeuskäyristä pystyy näkemään, mennäänkö ylämäkeen vai alamäkeen. Tässä ollaan nyt avokalliolla. Matesittisesti ei osata sanoa, minkä värisenä tää olisi voitu merkata karttaa. Aivan oikein. Se on merkattu tietenkin harmaalla. Hei, vähänkö oli hauskaa? Tänään opittiin tosi paljon uutta kartan väreistä. Kerrataas vielä. Keltainen, vihreä, sininen, musta, ruskea, harmaa, valkoinen. Ensi kerralla katsotaan vähän karttamerkkejä. Moikkelis!